Yeah, hi. I'm on my match in the dark. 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 I'm on my match in the Mikä tää tehomylly on? Tää on vuoden 2020 uusin malli. Tää on tää, mikä tää on, Mustangi. Mustangi joo. Joo, Ford Mustang, eikö niin? Ui juma, mä hyppään kyytiin. Ei tää ole paskassa. Pitää vetää. Joo. Tää on uusimman vuosimalli Mustangi. Tässä on irrotettavat ovipahvit. Niin, vuoden 2020 uusin malli, niin kuin Ford Mustang. Tässä on tää kulkee 350. Mittari ei kyllä näytä niin pitkälle, mutta ei sitä tarvitse tietää niinku kenenkään. Ai. Ootko sitä mieltä? Kuinka paljon naisia, kun sulla on noin Wunderbaumit tossa? Nää on tuuninkin. Nyt tulee naisilta viesti. Miten tää aukee? Hei anteeksi, mä oon nainen. Miten tää aukee? Tähän tarvii semmosen jutuista. Nyt Julian tutoriali kuinka ajaa autolla. Siis tää on 100% luotettava. No niin, mitä pitää tehdä aina ensimmäisenä? Pistää auto päälle. Sä sammutit. Miten tää käynnistää? Näin. Se on päällä nyt. Kytkin. Ohjaa. Sitten ykköselle. Pitää tarkistaa, että se on ykkösellä. Se on ykkösellä nyt. Sitten muistakaa tää kaasujalka. Tästä tää kaasuttaa. Niinku voitte varmaan kuulla. Joo. V8 huuta. Niin huutaa. Mut sit pitää kuitenkin varoa, ettei aja niinku vaikka seinää. Et muistakaa myös niinku käyttää tätä tämmöstä niinku ratiksi tätä sanotaan vissiin. Niin muistakaa tätä käyttää. Sitten kun lähdetään ajamaan, niin pitää sitä kytkintä nostaa sitten tälleen vähän se pois. Sitten lähettiin. Älä kato sit Juula ohjaaminen myös. Niin, muistakaa tosiaan se ohjaaminen. Kohta Julia. Muistatko missä on jarru? Kytkin Se jarrun kytki. kanssa. Pitikö se olla se? Piti olla kytkintä jarrun kanssa. Mä en muista. Niin, sit tosiaan se auto sammuu tälleen niinku mulla nyt sattu käymään jostain kumman syystä, varmaan bensa loppu, niin sit tosiaan pitää laittaa uudestaan se päälle. Jeesus! Onko sulla kytkin pohjassa? Ei. Okei, no sitä minäkin. Jos sulla ei olisi ollut kytkin pohjassa ja sulla olisi ollut vaihe päällä, niin se olisi lähtenyt kuin Naton-raketti toi auto lentämään. Ai tässä on töötti, okei. Mä oon kolarannut sillä, että on Corolla on siinä tuolla. No toi kyllä näyttää aika koralloilta. Koralloidulta. Koralliriutta, siis Ai siis näyttääkö se Corilla DX:ltä? Herra jestas nyt sen kytkimen noston kanssa oikeesti. Hei, ota nyt vähän easy. Jarru. No. Efi. Lukkee tuossa. Se on missä luki? Efi tuossa Corollan se on takana. ruiskukone, kato. Ruiskumanki. Näe! Ruiskumanki. Hetkinen! Mitä? Onks toi manki? Niin, et sä tiennyt? Mä luulen, että Siis mankissa on mitä kaksi pyörää. mistä me Onks puhun? mankit noin Siis niin tossa manki tossa pihalla. Onks mankit noin hyviä, että niissä on 4 rengasta? Onks toi Siis se on tämmönen tuninkimanki. Ai jaa, niin Siis on. kato kun mä modasis. Niin. Sä modasit sen. Joo. Onks mä haalannut sinne noin sivuun? Ei, et sä oo siis mitä? Mitä Nyt helkkariä? kyllä kuuluu. Mitä mä oon ajatellut? Perkele, mitä tuo hakkaa? Perkele Jonna. Mä enätkö? Joo. No niin, vittu, lähetään haneen täältä. Lähetään haneen. Lähetään haneen. Lähetään haneen, niin kun se hakkaa meitä. Lähetään haneen. No niin. Joo, ja jarrua, no niin, joo. Tuleeko se vielä perässä? Ei vittu. Ei vittu, se tulee vielä. Ei vittu, se tulee. Mihin me Se tulee. mennään? Mitä helvettiä? Mitä me tehdään? Sammuttaa auto, ei jää. Piilu täällä. Joo, no niin, lähetään haneen. Missä se on? Vittu, se on tossa. Toinen. Auto.